Tule Sartoni, lähdetään hangen keskelle reippailemaan. Isi, mä en halua olla reipas. Reippaus pareiltaan. Onhan siellä toki kylmä aluksi, mutta puetaan lämpimästi ylle ja pysytään liikkeessä, niin pysytään lämpiminä. Lasketaan vaikka pulkalla. Siitä sinä ainakin ennen tykkäsit. Joo, mutta se oli ennen. Mä ajan olla vähän liian vanha laskemaan pulkalla. Mitenkä niin? Olenko minä sitten liian vanha? En mä sitä tarkoittanut, mutta ei kukaan mun kavereista hengaile niitten isien kanssa. No niillä sun kavereilla ei olekaan yhtä rentoa isää kuin sulla. Sinäpä sen sanoit. Jahdetaan vaan. Ihanko totta? Ihan totta. Muista ottaa rukkaset, ettei näpit jäädy. Isä, miksi sulla ei ole hanskoja? No, mä en tarvi hanskoja. Mulla on niin karvaset kädet, että mua ei palele. Kasvaako muillekin tollaiset käsikarvat? No ei nämä itsestään kasva. Kovaa työtä se vaatii. Mutta sä alat olla jo niin vanha, että kyllä mä voin sulle kertoa. Mä olin nuorempana niin ahkera käsikarvan kasvattaja, että äitis meinas lähteä kävelemään. Onneksi mä tajusin lopettaa ajoissa ja multa lähti näkö vaan toisesta silmästä. Mutta älä huoli, semmosia ne naiset on. Ne ei aina ymmärrä, että mies on tottunut tekemään käsillään. Voitko se näyttää mulle? Että mitenkä se tapahtuu? No, avaa konees ja mene nettiin, mä tulen kohta perässä. Jes, kun mulla kasvaa karvat käsissä, niin mä en koskaan enää pidä lapasia pakkasella. No jos oot yhtään tullut äitiisi, sun jaloista tulee niin karvaset, että sä tarvii kalsareitakaan. Hei Mikke! Mitä, Thomas? Niin, sitä mä vaan, kun meillähän on tää salainen maailmanvalloitussuunnitelma. Mikä? Siis tää, onko se nyt uusi maailmanjärjestys? Uusi maailmanjärjestys? Niin se. Mä oon aina kuvitellut, että me oltais enemmän sellainen salaseura, joka pitää otteessaan kaikkien maiden hallituksia. Ai niin, sähän et ollutkaan meidän viime kokouksessa, mikä me oltiin naamioitu Berliinin vapautuksen muistopäiväksi. No enhän minä millään ehtinyt, kun meidän piti laskuttaa Jumalaa niistä tsunamin jälkitöistä. Niin, miten se nyt olikaan? No me keksittiin syyttää ruotsalaisia homoja, jotka oli siellä rannalla ilakoimassa. Ai joo, niin homoihinhan tää mun juttu liittyikin. Mutta sanoppas, muistutappa minua ensin siitä kokouksesta. Kyllä minä sen mailin luin, mutta niihin ketjukirjeisiin tulee aina niin paljon replyjä, ettei millään tahdo jaksaa keskittyä kaikkiin yksityiskohtiin. No me lyötiin nyt lopullisesti lukkoon, ettei me enää olla ahneita, rahanahneita juutalaisia kommunistipankkireita, jotka rahoittaa kaikkia maailman sotia ja huumekauppaa Sveitsiin pilotetulla natsikullalla. Se on vihdoinkin päätetty. Hyvä. Mun olikin tosi hankala selittää sitä mun lapsille, kun mä kastoin ne saatanan nimeen. No mitä me nyt sitten ollaan? Ollaanko me niitä, mitä ne nyt olikaan, niitä sellaisia avaruusliskoja, jotka tuli maahan ensimmäisen kuulennon seurauksena? Sä tarkoitat reptiliaaneja, mut kumma kyllä siihen ei otettu kantaa. Varsinkin kun vanhempi kaarti on niin suomuista. Suomuista. Uuden maailmanjärjestyksen kanta on, että kuulento on huijausta. Sen mä voin sanoa varmasti. Taasko ne muutti sitä kuulentoasiaa? Joka 5. vuosi päättäisivät jo. Mä tiedän, mutta kun internet on lisännyt niiden ihmisten määrä, jotka on perillä meidän todellisesta aikeesta, niin meidän pakko rakennella olkimiehiä ja savuverhoja. Niin, mitä niistä päämääristä on nyt sovittu? Jotain sä puhuit homoista. Niin puhuinkin. Vaikka tämä meidän maailmanvalloitus on äkkiseltä aika kaoottisesti organisoitu, niin me onnistuttiin pääsemään sopimukseen yhdestä asiasta. Ja se on? Me tehdään kaikista homoja television, mainonnan, elokuvien ja popmusiikin avulla. Ahaa. Saanko kysyä, miksi? No katsos, kun homot on heikkoja, ne ei pärjää tappelussa. Ja tietysti siksi, että perinteinen heteropariskunta on ollut jokaisen suuren sivilisaation perusta aina ja ikuisesti. Kun se tuhoutuu, syntyy valtatyhjö, joka me voidaan täyttää. Hetkinen. Siis me ei enää ollakaan vallassa. Siis tää on mullekin vähän epäselvää, että miten se menee. Että ollaanko me jo vallassa vai tavoitellaanko me vasta sitä? Se on nämä organisaatio-uudistukset, jotka vaikeuttavat asioita tarpeettomasti. Mutta eihän sillä heteroparisuhdejutulla ole mitään tekemistä sen kanssa, miten sivilisaatiot oikeasti syntyi ja tuhoutui. Oliskin. Asiat olisi niin paljon helpompia, jos asiat olisi niin. Mut meidän PR-osaston mukaan internet... Taasko se internet? Niinpä.
Mutta tosiasia on, että kollektiivinen käsitys internetin salaliittoteoreettisen keskuudessa vaihtelee nykyään niin nopeasti, että meillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin järjestäytyä uudelleen aina, kun joku harhainen blokkeja kyllästyy tai unohtaa, mihin uskoo edellisen episodinsa jälkimainingeissa. Jaha, taas lisää työtä. Tää ei melkein ole kaiken tämän vaikutusvallan ja mammonan arvoista. Sanois muuta. Mutta sulla oli kai jotain muutakin asiaa. Siis joo, sä oot varmaan kuullut homotutkasta. Eikö se ole sellainen vaisto, mikä hyvin pukeutuvilla heteroilla on? Ne pystyy aistimaan homot muiden joukosta. Joo, just se. Mä oon tehnyt vähän mittauksia ja selvittänyt, että homot todellakin säteilee. Ihanko totta? Ihan totta. Aikuisten oikeesti. Mä oon ajatellut kutsua sitä H-säteilyksi. Nasevaa. Ja se on semmoista säteilyä, mikä voi tarttua tavallisiin heteroihin ja muuttaa niiden luita ja ytimiä niin, että ne muuttuu peruuttamattomasti umpihomoiksi. Mutta tämähän on tosi hyvä uutinen, kun ottaa huomioon meidän valtapyrkimykset. Niinpä! Ja H-säteilyä löytyy melkein kaikesta, mitä normaalit ihmiset on pakotettu kohtaamaan päivittäin. Pahimpia H-säteilypitoisuuksia on mitattu normaaleista ihmisistä, jotka on viettänyt aikaansa homojen seurassa. Ja sitten sellaisista, jotka peseytyy vähintään kerran päivässä, käyttää deodoranttia, ja niistä, jotka kiinnittää huomiota pukeutumiseensa. Arvasin. Muita asioita, mistä homous tarttuu, on kovakantiset kirjat ja niiden lukeminen, teatteri, erityisesti improvisaatioteatteri, välittäminen, tunteet, itkeminen, istualtaan pissaaminen, taide, erityisesti moderni taide, kaikki muut värit paitsi musta, harmaa, sininen ja valkoinen, naisten joukkueurheilu, runous, sarjakuvat, selvinpä oleminen, tanssiminen hyvin, hauskanpito, huumeet, kasvisruokavalio, karvoitus tai sen puuttuminen tai ajelu, jalkojen ristiminen tietyllä tapaa, ateismi, anteeksi antaminen, hyvän tahtoisuus, käytöstavat, ruotsin kieli, ruotsalaiset, pasifismi, ydinvoiman vastustaminen tai uusiutuvan energian kannattaminen, johdonmukainen argumentaatio, maahanmuuttajat, opiskelu, älykkyys, pitkät sanat, päässä lasku, pitkä tukka pojilla, lyhyt tytöillä, ulkomaalaisuus, julkinen liikenne, mausteinen ruoka ja sirkus. Mitä? Sirkuskin? Erityisesti sirkus. Mutta tämähän tarkoittaa, että noin sukupolven kuluttua kaikki ovat homoja. Nopeamminkin, jos suunnitelmani onnistuu. Ja mikä on suunnitelma? Kunhan vain saamme kaikki uskomaan ilmastonmuutokseen, joka sekin on meidän keksimämme valhe, joka jollain tavalla auttaa valtapyrkimyksissämme, niin sähköautojen yleistymistä ei voi estää. Ja? Samalla kun sähköautojen päästöttömyys säästää luontoa ja levittävät H-säteilyä nopeammin kuin mikään. Pian kukaan ei voi astua asunnosta ulos muuttumatta homoksi. Ja silloin me iskemme! Paitsi jos me olemme jo vallassa. Niin, totta. Ei ole helppoa olla uusi maailmanjärjestys.